On käynyt alusta ja kotelomassauksessa auto. On komiasti peitelty paikat, mutta kotelot on jäänyt silti kyllä ruoste suojaamatta. Oli katsastuksessa käynyt, oli hakattu helma ihan klommoille. Ei ollut katsastusmies saanut reikää. Asiakas toi sen tänne paikattavaksi meille. Ei ole ennen paikattu tämmöstä, missä ei ole reikää. Klommoilla on hakattu komiasti jo ja pintaruostetta on pellissä. Alun perinkin Ducaton helmat ei ole kovin paksua pelliä, ettei tästä niinku varmaan yhtään ainevahvuus on vielä heikentynyt. Mut kerta se ensimmäinenkin on paikata reijetöntä reikää.